Pohjanmaan Sheraton, ehdoton klassikkomalli Kurikasta. Sheratonin vahvuuksia on hyvä laatu ja upea istuttavuus. Sheratonin rungolle me annetaan 20 vuoden runkotakuu ja sen lisäksi malliin on valittavissa superioristuin, jolle myönnetään 10 vuoden painumattomuustakuu. Sheratonin verhoiluksi voi valita nahkaa tai kangasta ja Sheratonin kokoonpanoista niin onnistuu kalustot, vuodesohvat ja sen lisäksi on olemassa myös recliner-tuoli. Sheratonin juttu on ylellinen ja mukava istuttavuus. Käy kokeilemassa Finlandia-myymälöissä.